Nyt tässä on meidän vauva Katras. Ja tässä on meidän mamma. Mitäs mä päästänkin teidät vähän juoksemaan? Päästä. Varokaa. Ne traiot ei niistä ota. Ne ottaa varmaan taiki suoraan vaan jos se tulee. Missä on vauvoja? Helmiin! Eikä toi nutti edes on hyvä. Tullut sopakas monta. Iso support, meissä meinaa kaikkea, ettei mikään main.